No niin, sieltä tulee hurjat nuoret miehetkin, ukkokin loistavaa. Opea on tosi tyytyväinen. Et voo tre fyra fem. Täällä, onko valmista? Aikoinen, oot. Aikoinen valmiin. Hep! Lähti. Hyvä, hyvä. Kulkee kiekkokin hyvin, kun noin nousee askel sitten. Hyvä, hyvä. Komeella askella Sportilan Pauli maali ja aivan kun käy lenkillä ollenkaan. Noin. Mikä aika? 5.11. Hyvä Janne. Tyylikkää. Janne maali myöskin. 5.24. Kaksi maaliin nuori 9 sitten siellä niin kuin maailman omistaja käsielle viitelle maaliin. Hyvä, hyvä. Sitten kova loppukiri, numero 12 siellä tulee myöskin. Bravo Senni! Bravo! Yes. Joko kaikki olemassa? Hyvä, hyvä. Ja Sandri maalista aivan tuosta pitää, eli juuri nyt.